paljon niitä tilaajia oikein? Yes! 1000 tilaajaa! Yes, kiitos! Yes, joo! Sairaan kiva oikeesti. Kiitos ihan sikaan oikeesti. Spessu tulee tänään 17.30. Ensimmäinen spessuosa ja sitten seuraavana päivänä sama aika ja sitten seuraavana päivänä sama aika. Ja niin, kiitos ihan sikana. Ja heippa, nähdään sitten 2 tunnin päästä, tai ehkä aikaisemminkin. En tiedä tarkkaa aikaa, että milloin tulee ulos tämä video. Joo, mutta heippa!